No niin, aloitetaan Kärpät HPK-ottelun lehdistötilaisuus. Joukkueiden viides kohtaaminen tänään Raksilassa tällä kaudella ja Kärpille kolmas voitto. Teitä Antti Pennanen ilaottelusta. No onnittelut kotijoukkueen voitosta ja meiltä hyvä peli. Me oltiin 65 laukausta maalia tai saatiin aikaiseksi ja lukuisia ihan huippupaikkoja sitä maali edestä. Ja oli semmoinen tunne, kun peli oli 1-0, että me oltais aika niinku vahvoja tossa, että me pystyttäisiin siihen toinen maali, niin voitais vääntää siltaa toi kotijoukkue. Mutta sit muutama huono kiekon menetyksiä ja sitten tylyt maalit ja sitten peli oli vähän toinen, että itse siinä kohtaa kyllä tosi pahasti hölmöitiin, mutta kolmanteen saatiin sitten hyvä nousu vielä, saatiin maalitasoihin ja sitten tietenkin se 2+2, se on ihan ok, ei siinä mitään, se maila on naamassa ja vaikka se vihelletään jälkeenpäin, ei siinä mitään, mutta se toinen jäähy siinä maali edessä, meidän pakit lyödään mailaa eikä kädestä pois. Ja siitä ei tule mitään ja sitten se työntää se vastustajan pelaaja pois sitä. Sitten siitä tulee kakkonen. Se on kova tapa joutua 5-3 vastaan täällä näin tommosen taistelun jälkeen. Niin, se kyllä ottaa päähän, että molemmat joukkueet hyvin ytimessä, niin sitten tiedän, olisiko toi kolmas puoli. Ja meillä on itse asiassa semmoinen tilanne tällä vuonna 13 ottelua, missä me ollaan saatu vähemmän kakkosia kuin vastustaja. Sekin kyllä mietityttää, että kyllä meillä niin paljon on, me ollaan aktiivinen, me pidetään kiekkoa, että miten toi tilasto voi olla tommonen. Kotijoukkueelta ei mitään pois, ansaitsi voittonsa, mutta isossa kuvassa vähän ottaa pää, ei muut. Kiitos. Kärppien päävalmentaja Kai Suikkanen, onnittelut tärkeistä 3 pisteestä. Päällimmäiset ajatukset illan kamppailusta. No tietenkin nautinnollinen ja erittäin hyvä voitto, ollaan siitä onnellisia. Kyllä oli HPK erittäin hyvä jalalla, niin kuin tuossa ennen peliä sanoinkin, että meidän pitää pystyä luistelemaan heidän kanssa. Aina ei ihan pystytty, mutta kokonaisuutena kuitenkin ollaan tyytyväisiä. HPK on erittäin, erittäin hyvä, nättiä jääkiekkoa pelaava joukkue. Meillä oli ensimmäisen erään alussa vaikeuksia, meillä oli toisen erään alussa vaikeuksia, mutta aina kun erä meni pitemmälle, niin me saatiin peliä niin kasaan ja paremmaksi. Me puolustettiin tänään aivan älyttömän hyvin. Kaveri pyöritti erittäin pitkiä hyviä hyökkäyksiä, mutta kyllä me saatiin sitä keskustaa erittäin hyvin varjeltua ja siihen vielä päälle Jussi Rynnäksen loistava maalivahtipeli. Siinä mielessä ollaan tyytyväisiä kollegan mainitsemien jäähyihin ja tilastoihin, niin mä voin sen sanoa, että me ollaan palattu tässä sarjassa vähiten ylivoimaa. Eli mä en tiedä, ketä tässä puoletta ja ketä ei puoleta. Siellä on jotakin joukkoita, jotka on palannut ylivoimaa yli 100 minuuttia enemmän kuin me, niin mun mielestä se on aika paljon. Meillä se on vähiten. Mutta mä sanoisin sen toisinpäin, että mun mielestä oli munaa tuomareilla, että uskalsivat viheltää. Mä nostan semmoista asiasta hattua, virheet pitää ottaa pois. Oli se sitten virhe mihin suuntaan tahansa. Mutta onnellinen ollaan voitosta. Noin hyvä joukkue, sarjan kärkijoukkue pystyttiin kaatamaan, niin todella, todella hieno saavutus.